No niin, tervetuloa Massika 61 videoiden pariin ja vuorossa on video numero 980, tiedotus, pelisessiot 13.14, varmaan se on 17 multiplayer. Joo, tässä tiedotus vielä tästä ja, ja mulla on tässä tosin, tää tulee vähän aikaisemmin, nyt tästä välistä puuttuu Standard Deepin 12-osainen video 978 ja Euroduck Simulatorin kakkososa 14, kakkospelin 14 osa 979, koska olen sen verran jäljessä aikataulussa, että haluan kuitenkin tämän tiedotuspelisessiot 13.14 varmistanut 17 multiplayer julkaista videon tästä ennen noita kahta edellä mainittua ja saan tuon Subnautikan 27 osan 977 valmiiksi tässä kuitenkin jo, niin. Ja sitten tämän päivän videot, mutta nyt on niin kuin periaatteessa 7 videoa tältä päivää ja eiliset tekemättä. Ja nyt tehdään tähän tiedotus pelisessiosta 13.14.37 multiplayer väliin. Joo, vielä yksi multiplaueri pelipäivä pidän tässä tänä vuonna ja sen jälkeen lopetan nyt. Sitten lokakuussa voi tänä vuonna sitten jatkua, kun alkaa uusi talvilomakausi, mutta mulla alkaa ensimmäinen huhtikuuta tuossa työt ulkona ja mulla ei ole aikaa enää pitää multiplaueria, varsinkaan kun ei tiedä pelaako sit oikeesti kukaan muu kuin mä itse. Ja niin voihan olla, teillä on nyt vielä mahdollisuus tulla pelaamaan multiplaueria. Pannaas tosta toi peli käyntiin tästä, noin esittely käyntiin tästä varmisimmat 17 pelistä. Multiplauerista käydään tuolla käynnissä. Pelataan tästä vielä tämä esittelyjuttu tähän, että nyt siellä on musta kuva taas, mulla on tää auringonkuva tässä näin ja muu semmonen. No kyllä se siitä lähtee ajan kanssa käyntiin. Joo, nyt on sen verran muutoksia tuli tosta, että pelisessio jo 13 paikalle tulee Etelä-Karjala. Sehän oli Varsinais-Suomessa aikaisemmin ilmoitettu, mutta Etelä-Karjala tulee siihen ja sitten pelisessio on 14 paikalle tulee sitten se Varsinais-Suomi mapit. Ja perjantaina 31. päivä maaliskuuta, viimeinen päivä tätä kuuta. Ja sitten seuraavan päivän lauantaina 1.4. alkaa mulla toi työkausi, että tämä talviloma päättyy mulla viralliset silloin. Ja sitten mulla ei ole enää oikein aikaa tehdä perjantaisinkin. Mulla on aina kaikkia töitä, saattaa olla pellon äästämistä ja kaikenlaista maataloushommaa. Yleensä iltaisin tulee tehtyä niitä, kun silloin yleensä on tyyntä. Tyyni ilma, niin silloin ainakin vähemmän tuulee iltaisin kuin päivällä, niin silloin on mukavampi tehdä. Eikä niin kuuma esimerkiksi kesälläkään niin kuuma iltaisin kuin päivällä. Tulee sitten iltapäivällä tehtyä tai illalla tehtyä, niin eikä sitten oikein jaksa näin multiplaureja sen jälkeen, ei varsinkaan kun ei kukaan pelaa sitä, niin ei yksin pelin ehkä motivoitu siihenkään. Mä pidän kuitenkin itse multiplaureista, en sano, että lopetan ikuisesti ajoissa. Voi olla, että ensi lokakuussa taas innostun sitten tekemään multiplaureja ja katsoa sitten, jos joku haluaa pelaa sitä silloin, kun lumituiskua ja talvia marraskuussa tänä vuonna, niin ja joulukuussa, niin sitten talvella, niin sitten on varmaan enemmän teilläkin aikaa sitä pelata. Teilläkin varmaan kaikkia harrastuksia kesäaikana, muita hommia kuin sisäpelailla, että ulkona olemista. Joo, niin jätetään vielä yksi mahdollisuus sitten, niin kuin sanottu, tai kaksi mahdollisuutta multiplaueris pelisessio 13, pelisessio 14, 31. maaliskuuta. Ja toi multiplaueren pelisessio 13 Etelä-Karjalasta mapin pidän kello 19-20.10. Eli nyt niin kuin kello on nyt 19.04 tällä hetkellä. Aurinko on ulkona laskenut jo ja ei ole sitten enää niin kuin silleen, eli 20.10. Ja sitten poikkeuksellisesti Varsinais-Suomen mapista pidän pelisessio jo kello 21.00 alkaen 20.20. En usko, että ne, jotka on koulussa tai silleen, niin ettei olisi aikaa, kun on perjantai, ei tarvitse kouluun lauantaina ja sunnuntaina mennä, niin on kyllä mahdollisuus varmaan pelata sitten silleen, jos aikaa. Muuten on motivaatio kiinnostaa, niin onhan kestäähän kauan lataa tuo laarinkin, taas vähän sama kuin silloin aikaisemmin oli.
Tää on tää aika, kun 7 aikaa on aika melkein niitä silleen. Niin 21.00 siis Varsinais-Suomi päättää sitten mun tämän kevään pelissä tää Multiplaueri sarjan 14 osalla. Ja Elppi on tällä hetkellä Elppi johtaa kaksi kertaa käyneenä. Hopeetilaa ei ole tullut muille. Eikä pronssia, kun ketään muita ei ole näkynyt. Tämä on tietysti yrittäjiä ollut, mutta en tiedä mistä johtuu. Ja sitten olen päättänyt tuossa, että nyt tässä Etelä-Karjalan Varsinais-Suomen mappeihin, niin otan vaan kuusi pelaajaa, siis viisi muuta pelaajaa kaikki ne, että en ota 7, otan 5 pelaajaa siihen mukaan, koska silloin sinne on helpompi päästä, kun se ei vaadi niin paljon minun koneelta, eikä niitä muiden osallistujien koneelta tehoa, kun siinä, yhteysnopeus on. Luin semmoista tuolta Kiantsin sivulta, että mitä enemmän osallistujia siinä on, niin sen enemmän vaatii se yhteysnopeus sitten niin kuin tehoa sitä, niitä osallistujilta sitä yhteydestä. Ja kun ei siellä nyt ole ketään muuta kuin Elppi ollut, niin ei siinä nyt ole tarvetta isommalle määrälle. Mä otan 5 pelaajaa, siis kumpaakin. Eiköhän se riitä. 5 pelaajaa pääsee mukaan, että tuskin ne kaikkia paikkoja tulee täyteen. Ja on oikeastaan yllätys, että jos sinne joku tulee vieläkin, se on musta. Ja sinne palli, loading, siinä lukee lataa. Ja kai se sieltä jonain hetkenä lataantuu, että siinä se latailee, että aika hidas yhteys on, kun kestää noin kauan lataa. Että en tiedä, nythän se tuli, heti kun vähän heilutin tälleen, niin heti tuli. Kannattaa heilutella, panen tänne sivulle, ettei käy taas niin kuin silloin, että menee tuossa kuittiin heti takaisin. Joo, semmonen homma on nyt sitten vuorossa, että Multiplaueri ja Create Kaamme Temenet ja Joenkaamista edelleen. Ja mennään tuohon mappiin Etelä-Karjalaan ensin katsomaan, mikä on eteen. Nämähän on mun omia mappejani, mitä pelataan täällä Etelä-Karjala. Toi on Lapinkorpi. Tää on Etelä-Karjala. Mun mielestä tää on Etelä-Karjala. En muista. Kai tää on Etelä-Karjala tää Sample Modi Map. Toi on Lapinkorven näköinen ainakin. Se alkuperäinen Lapinkorpi. Joo, tää on Etelä-Karjala. Tämmönen nimeltään Sample Mod Map. Mapin nimi, en oo muuttanut itse mitään, pannaan se siitä, katsotaan. Ei venny. Mä panen Enteris tossa, niin. Noin joo, tää on, täällä ei oo mitään muuta, täällä ei oo mitään muuta, on täällä. Täällä on Pratnet, täällä on noita modeja sen verran, että mä voisin tietysti lisätä tänne modeja, mutta te joudutte noin modit lataamaan tänne, että jos te tulette pelaamaan, nehän automaattisesti lataantuu sieltä, että te saatte ne automaattisesti ladattua tuota pelin sehän kun liittyy tänne, niin siitä tulee semmoinen latausruutu, mistä saa noin modit lataa, kun nämä on kaikki Giantsin modeja, niin ne ei pitäisi olla mikään ongelma. Mä en muista enää, että oliko täältä sen Zetori-krystalli täällä mun pelissä. Mä muistan, mitä mulla on täällä Etelä-Karjassa, kun mä oon pelannut tätä. No joo, joka tapauksessa laitetaan siitä ne, mitä on, ja pelaajamäärä pudotetaan 6 pelaajaa. Kaikki ehdot on muuten samat, niin on maksimi on 6 pelaajaa. Minä 1 ja sitten 5 muuta mahtuu, niin ton mukaan mennään, että 6 pelaajaa, F17 Suomia. Tolla tavalla. Näin on. Otetaan vähän pienempi toi maksimipelaajamäärä, niin silloin se pitäisi pienemmällä, hitaammallakin yhteydellä toimia. Ja mä painan Enterit, tässä meidän täytyy odottaa, että se noin se tulee kankelta. Kontinel tohon, ja sitten mä painan taas, mä mieluummin painan tuosta Enteristä, niin se menee tuossa. Ja tämä Sample Mod Map on tämä LSFinin sivut saa ladata. Tämä mappi pitää asentaa ensiksi sinne kiintolle. Sinne modikansioon siirrätte vaikka leikkaa, laitatte johonkin latauskansioon, sieltä sitten leikkaatte sen modikansioon. Leikkaatte ja liitätte systeemin sinne F17-pelin modikansioon, niin sitten saatte sen siirrettyä sillä tavalla sinne. Silloin minäkin on siirtänyt.
Joo, näitähän, tätä ei voi pelata, en tiedä voiko pelata tuolla. No ei täällä näkynyt ketään pelaamassa käydä tota startti. Joo, tää on vähän tämmönen alkuu. Tästä painatte tabulaattoriin näin, niin silloin pääsee tänne pois tuolta alamaailmasta. Siinä on vähän ongelmia. Ei me anneta se haita. Täällä meillä on työt kesken. Tämähän on niinku sanottu mun oma yksin peli ja onhan mulla täällä tämmösiä raktoreita. Joo, hyvä, etten alkanut poistaa. Olisi raktori hävinnyt. Olisi raktori hävinnyt, olisi ollut paha umma, olisi raktori hävinnyt. Pannaan sääntö lisää tänne, kaiuttimesta lisääntä. Ei vieläkään kuulu mitään. Pannaan, paljonkohan mulla on täällä asetuksista ääni. Ääni, ja tämähän on mun niinku sanottu yksin peli, niin samalla tämä sama mappi on mun 20%, se on annetaan olla 20%, niin tää on sama mappi yksin pelissä ja nyt tässä Multiplowerissa, niin ei tarvi sitten mulla ei ole niinku te pääsette vierailulle tänne mun mappiin peliin. Vähän heikot traktorit tää mulla on, että joo. Onks toi lannoitusyksikkö jäänyt tonne? Kaksi kylvökonetta omistan. En tiedä miksi tuolla toisessa kylvökoneessa. En tiedä niin miksi tuolla toinen kylvökone on tuolla. Silläkin on. Sieltä puuttuu raktori. Mulla ei ole varmaan raktoreita niin vähän, että tää voi automatisoida ilmeisesti tuonne kylvön, mutta kyllä tääkin automaatio voisi mennä jo, mutta vedetään nyt tää tästä ympyrää. Voi nyt ihan viimeisiä vetää vaikka automaattisesti. Kähä ton ruiskun kanssa on tänne mennyt tonne. Onko mä ajanut sen tarkoitukseen tonne? Tuo on vähän teho tuo raktori, mennä jaksaa vetää. Isompi raktori, mulla ei taida olla isompaa raktoria, tässä taida tässä mapissa olla. Onko nämä mun isommat traktorit täällä Etelä-Karjalassa tällä hetkellä? Mulla ei ole rahaa täällä ostella. Joo. Mä en muista, meneekö se noista läpi noista tolopista vai? Ei voi olla totta. Jäiks tohon tosiaan? Jäikö siihen näistä eteenpäin? Me vähän aikaa ollaan tässä. En mä tätä aio tähän tuntikaupalla tekemään jäädä tänne. Mä pelaan sitten Multiplowerissa. Te voitte tulla tänne pelaamaan. Pääseekö tässä läpi suoraan vai? Mitä tapahtuu? Ei päässyt läpi. Ei päässyt läpi. Ei mennyt tosta tolpasta läpi. Tää on siis suomalaisten tekemä multi Etelä-Karjala. Joku suomalainen on tehnyt tän, en muista vieläkään oo kattonut LSVinin sivu, kuka tän on tehnyt. Vaali anteeksi nyt vaan sille, joka tän on tehnyt, etten oo kattonut, mutta tää on musta hyvä mappi kuitenkin. Tietysti yksinpelisarjaahan mä tästä teen edelleen, koko kesän teen tähän osia yksinpelisarjaa, niin tässä näin tänään esimerkiksi, no ei tänään tuu. Tähän joo, tässä ei nyt oo. Jossain vaiheessa tulee tästä yksin pelisarjaa Etelä-Karjalan mappiin. Yksin peliä teen tätä ja nyt on vaan Multiplowerissa mahdollisuus tulla toisen kerran. Edellisen kerran kun oli Multiplaueri täältä, niin ei käynyt ketään pelaamassa. En tiedä oliko yrittäjiä, mutta silloin oli se pumppi, mikä se nyt oli, niin oli vielä ei-asennos, niin no-asennos, niin se ei sen takia toiminut, nyt se on onnis. Mutta joten tänne on mahdollisuus tulla pelaamaan sitten, ja kello on sitten 19.00-20, kello 20.10 on toi aika. Eli tähän aikaa olisi sitten ensi perjantaina mahdollisuus tulla pelaamaan, että semmoista. Etelä-Karjalan mappia. No ne tosta noin ja siellä on nesteet odottamassa lannut.
pystyy kääntämään niin paljon vai? Mennään vähän ruohoiston päältä, niin nyt on kyllä aika tiukka paikka tossa. Kääntyykö se niin paljon? Oi oi, kone lähti mukana. No niin, mennään tästä näin. Joo. Semmosta olisi tarjolla. Mulla ei taida olla tehokkaampaa raktoria täällä nyt tällä hetkellä. Nää on. Ei näihin kannata näihin modeihin sattua, koska näissä menee sitten systeemit oma peli sekaisin, koska täytyy ainakin ne modit olla pelissä, mitä käytän tässä mapissa. Vaan niitä modeja voi ottaa, semmosia konemodeja voi ottaa pois, mitä en käytä. Että joo, tässä nyt kesäajaksi, niin kuin sanottu, lopetan nämä multiplowerit. Katsotaan sitten lokakuussa taas, kun alkaa uusi kausi, minkälaista, mitä teen ja mitä on. Ja voihan olla, että teillä on jopa varmasti 15 pelistä multiplaueria ensi talvena. Että ei ole poissuljettu sekään vaihtoehto. Se on kuitenkin aika monilla, se varmasti 15 saa hyllys pölyttymässä, niin sitten olisi mahdollisuus siihen. Katsotaan sitten, jos se onnistuisi sen tekeminen. Voipa olla. Mitä striimisysteemiä en ala kyllä tekemään, semmoset ei oo mun juttu. Joo. Vähän saisi tehokkaampi olla kyllä tää. Raktori on vähän niinku tehoa, saisi enemmän mukaan rahaa tehdä. Täytyy sen siis saada raktorilla lisää tehoa, mut sit ei saa taas, jos ei taas harjoita tämmöstä. Mä voin tässä nyt käyttää tähän puoli tuntia aikaa ja sitten mä käytän toisen puoli tuntia tohon Varsinais-Suomen mapissa olemiseen. Että täällä on sitten mahdollisuus eläimiähän mulle, en muista onko multa eläimiä, mun rahaa ainakaan ostaa tällä hetkellä niitä. Joo. Vähän on teho raktori, se ei riitä oikein, että teho tässä hommassa. No, mä pääsen tässä on vielä 13 minuuttia aikaa, niin voi ottaa kylvän tän tässä aikani kuluksi nyt tässä ne tän pellon pois. Ja kun tämähän ei oikein, niin kuin sanottu, nämä mun yksityispelimappeja, niin siinä sarjassa olevia mappeja, yksin pelissä, sanotaan yksityinen on, kun se on me teen videoita, niistä ei se nyt ihan yksityisiä ole, mutta yksin pelimappeja, niin ei tässä haittaa mitään, vaikka mä nyt täällä, tää ei mihinkään tule katoamaan. Tää mappi varsinaisestikin, pystyykää tässä onkin vähän vaikea paikka, voisi mä tietysti nostaa ton kylvövantaa, pitää varmaan nostaa. Eiks tää nouse? Ai niin, se on toi, niin joo, se on pitää V-stä painaa, että sen saa ylös. Niin se oli V-stä, se saa vaan. Nyt sen saa ylös tosta. Ei. Alas pitää olla se. Menikö se? Meni se. Raskas on vetää. Pitää muistaa, että V-stä nostan ylös ja ja kun automaatilla olen paljon vetänyt, työmiehet on tehnyt, niin enää muuta muistaa, mitä tehdä. V-stä ylös tossa, kun ollaan päästy tohon kohtaan, tähän kohtaan. Ja tästä vedetään ylös ja menee vähän nopeammin tonne seuraavalle aloituspaikalle. Tästä sitten alas vielä vauhdista. Näinhän se on tietysti. Tonne mennään ja V-stä sitten tämä. Joo, tästä mennään tonne. Hyvästä lykyssä saan tämän pellon tehtyä. Se olisi kyllä hyvä homma, jos olisi yhden pellon vaikka valmiiksi. Mennään nyt tonne asti se reuna. Tässä on 10 minuuttia aikaa tehdä tätä peltoa. Tuolla olisi noita peltoja vielä lisääkin, mutta pitää teho riittää tässä nyt. Joo, ja sitten toi tuossa se peli, mistä tein multiplaueria, missä Elppikin oli pelaamassa molemmissa, mutta toinen ja ensimmäinen koirasvalle, johon on poistettu, ja kun tein toisen ja oho.
Siis ota tota. Ottihan se se. Niin, Kolmeen valitettavasti joudun poistamaan sen. Teen sen tilalle Uittolasta, Muveksin Uittolasta. Liitän sen Uittolan tähän sarjaan ja voihan olla, että sit lokakuussa teen Uittolas vaikka multiplaueria, en tiedä. Silloin ensi tai lakkaan marraskuussa sitten ensi talvena. Nyt en kyllä tee tänään, vaan nyt enää tämän kuun jälkeen huhtikuun, toukokuun, kesäkuun, heinäkuun, elokuun, syyskuun aikana en tee multiplaueria. Koska aika ei riitä, mulla on töitä niin ulkona paljon, mulla on puukas odottaa tuo pilkkojaansa ja pelloa pitää kylvää hernettä ja äestää peltoja ja sitten pitää tota kaikenlaista mansikonviljelyhommaa liittyviä töitä on paljon ja ei mulla aika riitä semmosia niinku tekee multiplaueria, kun se multiplaueri tässä niinku on semmoista, että kun siinä on aika taulutettu se homma, että tehdään sinä, ei mä taas piti ottaa toi P:llä ylös, mä unohdin. No, johan on vaikee. Niin tota, siinä pitää olla tiettynä aikana paikalla tässä multiplowerissa. Tässä ei se nyt haittaa vielä, kun olen lomalla. Vielä 31. maaliskuuta olen vielä lomalla sen ainoan tota viimeisen päivän, niin se haittaa silleen. Mutta sitten kun työpäiväaika alkaa, niin silloin ei tiedä, onko mulla mahdollisuutta perjantaisin olla. Ja mansikka-aikana mulla ei ainakaan ole aikaa, kun silloin voi olla asiakasaikoja. Ja noin nyt illalla kyllä, mutta kun kastelua pitää tehdä, että on iltaisin yleensä kastellaan mansikoita, niin se ei mulla ole mahdollisuutta sitten olla täällä pelaamassa multiplaueria sisällä istua silloin, kun pitää töitä tehdä. Niin se on vähän semmoista. Maataloushomma on vähän semmoista, että se ei oikein katso sitä. Se ei ole semmoinen viiden aikaa töistä kotiintulohomma, vaan sitten tehdään silloin, kun on ne työt. Sitten jo taas, aina mä panen väärässä paikassa, kun pitäisi nostaa tosta ylös tosta. Noin, nyt mä pääsen tästä nopeammin. En muistaa millään, että laskee tätä. Jätä tästä alas. Soijaa saa tästä näin. Toinen kikkyraktori tuolla, niin... jää nyt tonne pellolle. Mikähän siinä on, että siinä ei... On vaan unohtunut sinne, ajatellut, että mulla täytyy ostaa suorakylvökone, ja sitten mulla onkin pellon suorakylvökone. Kun ei siellä ole raktori ollut, niin se on tietysti... En mä taas unohdin, pitää V-stä painaa. Mä aina unohdan tuon... Näin, vaikka se siinä silmissä on, niin silti muista ottaa sitä V-stä alas ja ylös alas. No nyt mä sain sen kylvettyä. No niin, pannaan tota noin, niin kasaa tää kone ja lähdetään täältä pois täältä. Mä vien tän kotiin tän nyt tän kylvökoneen tästä. Otetaan vähän aika jyrkkä mäkin, mä en jaksa vetää tää raksa. Ei. Älä sano, että se jäi siihen. Ei täs pää, en mä pääse takaisin täältä. Sehän jäi sinne. Ei tät saa täällä niin vaikea maasto tässä. Mitäs mä nyt tehdään, kun mun täytyy laittaa se varmaan tota vielä alas tää kone. Onko se helpompi ajaa, jos se on tuolla alhaana? Jos mä ajan tolleesi. Sen pyörät tuolla alla, niin jaksaako se paremmin vetää, kun ne pyörät on? Ei tää jaksa vetää tätä. Mikähän mä teen tässä? No niin, ja lähdetään vaikka tonne päin sitten. Yritetään tänne päästä sitten. Vetääks se tänne se mä? Ei tää jää kiinni mahastaa, ei mä mene mihkään. En mä saa tätä pois. Tää on tää pello on nyt jumis. Ei voi mitään, se on siellä nyt. Se jäi sinne jumiin. Millä mä pääsen tää pois? Tää onkin vaikea paikka täältä päästä. Onhan mun toi toinen raktori tuolla toisessa.
Mikä mä tän ajan sitten? Mä ajan tuohon keskelle peltoon sen. Nää on nyt tämmösiä lohko, joka lohkos oma kone. Täältä ei pääse pois. Ajan tohon sen siksi aikaa, olkoon siinä. Mikäs nyt tapahtuu? Nykäsi tolleen, olkoon siinä, kun ei kerään suostu. Ei suostu tuota lähtemään. Mä oon meillä tuolla toinen kone, tässä oli vaikea päästä. Ei mennä tää raktori, hei, eikö se raktorikaan pääsi, yksi raktori pääsi ilman tota, eikö mulla ole isompaa raktoria, millä vetää toi ylös tuot? Onks tää mun isoin raktori? Jos se on. Vähän alkoi paineet tulemaan, tosta onneksi mulla on toinen kylmä, nyt on hyvä työ, tässä kun on toinen suorakylkone, niin pystyn kylmämään tän avulta peltoa, toi et ole, toteen saanut taat ylös. Jännä vetää siihen, vedäpä sitä sitten pois sieltä. No niin, siinähän on toinen kylvokone, sillähän voi vetää sitten. Tällä pystyy kylvämään sitten tätä peltoa, tämä voi automatisoida. Näin on. Näin se on, pannaan ylös tää kynä. No se saa siinä. Trukki mulla on. Trukki tänne. Täällä on tämmönen kone. Peräkärryt. Mikäs tää on matkalla? Tää on varmaan lannottanut tän pellon jo. Uusi. Kylvo. Täällä on siemenen ja kaikkea. Mikäs päin tää matkaa menee sitten? Tää mä oikein miettiä, että mikäs päin mä oon kotio. Ai joo, se varmaan tonne päin. Mennään sitten. Mennään sinne kotiipäiten tässä, kun mulla on tää siemenet täällä. Oi joi, 3 minuuttia aikaa. Joo, tänne päin se on. Oli siinä kuule ottanut sen peräkärryn pois, niin olisi jäänyt siemenet keskelle peltoa. Hyvä, ettei ei kannata ottaa mitään modeja pois, on voi olla ikävä tilanne. Mikäs päin tää menee? Tonne. Vai semmonen juttu, ettei peräkärryä saa pois tota kylvokonetta nyt pellolta. Se on niin paha monttu tosi, että siihenkään ei saa maata ajettua lisää mistään hiekkakuopasta, kun ei tässä pelissä pysty ajamaan hiekkaa, soraa. Montin täytteeksi. Jooha. Tää tänne. Ei muuta oo kun puimuri olis, mut sille ei voi vetää. No joo, se siihen. Ruisku on. Ruisku on. Ei oo kasteltu tätä peltoa vielä. Ei oo vielä kasteltu peltoa. Kastellaan tää pelto sitten tästä. Kotonaan sitten lannotetta lisää tähän. Joo, mutta me ei varmaan tätä pystytä jatkamaan nyt enempää. Tää joutuu vetää tälleen. Mä vedän yhden kierroksen tästä ja sitten jatkaa. Tämmöstähän tää on. Oli jo vähän ongelmia. Jäi se kylvokone sinne. Onneksi on toinen kylvokone, niin... Joo. Joo, 3 raktoria, koska mulla on vain 2, koska mulla on näitä raktojen puimuri. Saatan lannotettua sitten, niin sitten pystyy. Joo, Etelä-Karjala jatkuu. Kohta vaihdetaan mappeja toiseen mappiin tässä. Mennään Varsinais-Suomeen. Minuutti vielä aikaa tätä. Joo, ja tota, sitten kun tää... Mulla on niinku sanottu, tässä olisi Standard Epin, mutta ollut vuorossa, mutta mä teen tän videon ja laitan tän YouTubeen tästä saman tien ja nyt on aika loppu. Joo. Mä sitten jatkan tosta sitten multiplaueripäivänä perjantaina.
Tästä jatketaan. Joo, pannaas toi tallennetaan tämä peli. Mitäs tää nyt näyttää? Tännehän pääsis nyt tällä hetkellä, jos te tietäisitte, että tänne pääsee. Mutta ette te tiedä. Nääkin ajaa niin, kun se menee tonne päin. Ajaa, aina se menee ohi. Joo, tästä ne voi kattoo. Tosta nyt on tää on vihreällä kylvetty ja toi on kylvetty ja toi on sinisellä tuo joku kultivointi. Mikäs se on? En on ruohoa. Noi on kylvetty, noi. Ja tossa on, tää, noi on ruiskutettu toi. Kummallista, toi on ruiskutettu, aina sekin on noin, niin tää vaten sen ruiskutettu, vaikka se on heinäpelto. Noi kaksi on tossa, noi ja. No niin, se on siinä. Nää on harvestoroitu, noi. Tuolla on jotain viljaa. Onks tuolla viljaa oikeesti, vai eikö sekin on heinää? En tiedä. Vai onko siellä viljaa? Ei, kyllä siellä on kanolaa tuolla jossain ulkomaailmassa. Missähän toi paikka on? En tiedä. Siellä on kanolaa, puitavaa kanolaa olisi siellä, mutta en ole nyt siellä ollut. Siellä onko lehmänmyynti toinen paikka? Sinne ei varmaan pääse. Vai pääsikö sinne? En muista. Eikö se ole siellä veden alla jossain? No, oli missä oli, mutta tää oli tässä ja... Joo, 5 pelaajaa, tommoset on ehdot ja... Eläimiä ei nyt ole tässä, lehmiä tänne voi ostaa. Siinä on viljahinnat. Rypsistähän saisi aika hyvä hinnan kanssa. Mutta pannaanpa tämä... Lannamyyntiä täällä ei oo. Pannaan savetaa tosta ja mennään tuohon Varsinais-Suomeen nyt sitten. Varmuuden vuoksi 2 kertaa. Niin mennään tuohon takaisin päin täältä. Joo, Multiplowerin pelisessio 13 pelataan siis Etelä-Karjalassa, jossa äsken oltiin. Ja nyt mennään sitten pelisessio 14. Nämä alkaa siis eri päivä aikana kuin kuvaamisen takia, niin tässä menee tietty aika, kun mä joudun vähän lataamaan ton kopion, tekee kopion tosta videossa, katsoo ne videon kuvaamiset toimii. Nythän mä teen yhtä videoa, enkä mene Steamista pois, vaan silloin mä menen Steamista pois, niin siinä on semmonen 50 minuutin tauko välissä sitten. Taas kestää tää lataaminen siinä ja oman aikansa yritän sitten niinku tulla ajoissa perille, että 10 minuuttia aikaisemmin. Kestää, että ihmeen kauan tämä nyt taas kestää, että tämä lataa sen takaisin siihen tilanteeseen, että mä pääsisin siihen valikkoon. Nyt mä yritän päästä valikkoon takaisin. Onpa hidas yhteys tänään. Kyllä se nettiyhteydet on päällä, näkyy olevan tuolla palo palaa tuolta muistitikossa. Mikähän tässä on, että kestää. En tiedä. Pitäisikö muistitikun paikkaa vähän siirtää? Siirrä vähän alemmaksi muistitikkua tosta. Auttaako se mitään? Lataantuisiko se yhtään nopeammin? Mä siirsin 5 senttiä alemmaksi muistitikkua tossa. Tuolla. Ylhäällä. Mulla on tossa ylhäällä se muistitikku. Eipä auttanut mitään. Yhteydet on kai tähän 19.34 on kello, niin ei ole kauhean hyvät yhteydet tähän meidän perjantai maanantai-ilta vielä, niin... Joo, sain nyt tämän videon tehtyä tässä, tämän tiedotusvideon, niin... On hidas yhteys on. Mikähän siinä on kestää niin kauan, niin... On se kumma, ettei pääse edes siihen valikkoon takaisin, nyt mun pitäisi päästä siihen... Multiplowerin, tai siis varmin simulaattorin tarkoitan valikkoa takaisin. Loading se lataa vaan. Tähän kumma juttu kestää näin kauan. No eihän mun tarvi nyt, ei tuolla multiplowerin tänään. Niin... Vaan ihme homma.
miten tämä voi näin kauan kestää? Nyt teillä on musta ruutu taas siellä ja mulla on sininen ja pitäisi päästä sinne valikkoon takaisin. Painetaan vähän tosta. Oho, vauhtia. Mä en pääse siihen valikkoon, kun mun pitäisi päästä siihen valikkoon, sen pitäisi palauttaa mun takaisin sinne pelin valikkoon nyt. Eikä se nyt tuo lataa loading. Ihan käsittämätön. Miten se tollas tekee? Eikä tätä voi edes poikkaista tämmönen. Pitää vaan odottaa. Mikä siinä on? En tiedä mikä, mistä johtuu. Huhhuh. Loading silki. Ha, kumma juttu. No, mä juttelin tästä. Nyt se tuli heti, kun mä meinasin sanoa, että mikähän siinä ole. Ota yhteyttä Steam yhteisen pelin aikana. En ota. Ja niin mennään tuohon Multiplowerin, esitellään tätä pelisessio 14, joka on siis tämän vuoden viimeinen peli. Etelä-Karjala. Mä menen taas Kreatin kautta. Nyt mennään sinne Etelä-Karjala, vaan Varsinais-Suomi. Ja tähän Kolresvalleon tilalle tulee sitten Uittola, vai mikä se oli se Muveksin mappi. Ja nyt siellä on vielä se Kolresvalleon. Mehän voitaisiin tehdä, mennään siis tuonne Varsinais-Suomeen. Mennään sitten vielä katsoa viimeisen kerran tuota Kolresvalleota. Viimeinen kerta, 15 tuntia 50 minuuttia on pelattu Kolresvalleota. Mennään sinne, mutta mennään tähän Varsinais-Suomeen nyt kuitenkin ensiksi, että saadaan tää. Ja täällä mapissa ei ole muistaakseni mitään modeja. Onko tää modeja? On tää, mikä toi on? Polttoaine, en mä tota tarvi. Tuo voi ottaa pois. Mitä voitan tää? Polttoainemodi, vaan siellä on... Ai, en mä voikaan ottaa, sori. En mä voikaan ottaa pois. Sinnehän on tehty polttoaine. Juu, ei otetakaan niitä pois. Siellähän sieltä häviää polttoaineasema. Juu, ei oteta pois niitä. Juu, ei otetakaan. Täällä on 6 edellä, joo, tälle justi. Meina muistin vasta, että mähän tein sinne polttoaineaseman sinne toiseen maailmaan, niin eihän me voida kauttaa niitä pois. Sieltä häviää polttoaineensa. Continentali, Europe. Mennään tänne Varsinais-Suomeen, Jyrävalmetin Varsinais-Suomeen. Tän 7. Multiplower Varsinais-Suomi tulee siis perjantaina 31. maaliskuuta kello 21.00 alkaa ja 22.10. Voi olla, että olen täällä jo ennen 21.00. Olenkin varmaan ennen, mutta 20.50 aikaa aloitan kuvaamisen. Toivon, että siinä ei tiedä sitten, kuinka se lataantuu. Viimeksi jäi 3 minuutin. Just ehdin lataan. Toivottavasti silloin on yhteydet paremmat. Juu, täällä ollaan ja... Tänne mappiin, tähän mun yksin pelin mappiin sitten pääsette pelaamaan. Jos joku haluaa tulla pelaamaan Varsinais-Suomen mappia, niin tänne voi tulla. Joo, tässä on semmoinen juttu, että Jyrävalmetti on tehnyt semmoisen, että toi reuna-aita tossa, mikä näkyy tossa, niin siitä ei pääse tänne puolelle. Tää on niinku vankila olisi tää. Mä en ainakaan päässyt, voihan siellä olla joku juju. Mä en oo päässyt siitä mistään läpi, että... Mä en tiedä sitten, jos se on tehnyt jonkun jujun, että jostain pystyy ajaa tosta läpi, mutta mä en oo pystynyt. Niin niin täältä, ja sitten taas vastaamme sinne täällä puolelle puimurien vittimyydä pois, niin täällä on nyt mahdollisuus näitä peltoja sitten viljellä täällä. Mulla on tuolla on... Missäs mun konehallit oli? Mulla ei ole konehallia, kun mulla ei rahaa tehdä konehallia. Tänne voisi tehdä oikeastaan jonkun oman konehallin. Tai sitten ei. Mä voisin oikeastaan pitää tästä näin. Täällä on puimuri, tässä on vähän mäkeä tässä kiipeä. Oi, jaksaako tää vetää mäkeä ylös tää. Tää on missä on toi polttoainepaikka, niin... Toi lamppu, mikä tossa on, niin... Parkkialue. Onpa nää tähän. Noi viljasiilot on mun oma tuomio. Jätetään se puimuri vaikka siihen. Täällä on kylvöt menossa. Mulla ei ole muunlaista kylvökonetta varaa ostaa nyt.
Täällä on peräkärry. Mulla ei varmaan... Täällä ei ole mahdollisuutta varastoida viljoja muuta kuin... Ainakaan tällä hetkellä. Onhan niin mahdollisuus tässä pelissä kyllä ostaa niitä viljasiiloja, mutta... Ei ole rahaa nyt ostaa niitä viljasiiloja, niin... Niin, täällä on... Joo, tässä on tää, se olkoon vaikka nyt. Niin, mitäs me muuta auto sieltä, tää on tää, tää on tää. Joo, mä täytyy varmaan alkaa tästä kylvämään tätä. Tätä peltoa, vähän pieni kylvökone on, että rahaa ei riitä kylvöihin isompaa kylvökonetta. Täällä alue, onks mulla täällä alue viljasiilos rahaa? Onko tää viljasiilos? Mulla vaan mä voisin myydä täältä viljaa nyt. Vähän saisin rahaa lisää. Onko tää mitä viljaa? Joo, mitäs viljaa meillä täällä on? Paraleuta, kanolaa. Sumpale. Joo. Mä otan kanolaa. Laitan nää kanolat myyntiin, mä saan vähän lisää rahaa. Joo. Mistäs tonne pääsee? Tuolta kun se tie menee. Me viljan myyntipaikalle. Täältäkö mä joudun ajaa? Millähän mä saan tonne? Hyväs valkoises maalis ovat toi. Vieräis vähän tätä rahaa tonne. Joo, mitähän mä tarvisin tuolla toiseen puoleen? Siellä on se peräkärry. Siellä olisi hyvä olla näissä vähän... No ei, siellä on aika heikot traktorit kai, vaan onko sulla varastotiloja? Konehalli olisi hyvä tehdä sinne. Ai noi jäi tonne pellolle. Niin, tähän mappiin te voitte tulla siis pelaamaan myös perjantaina. Kello 21.00 alkaa tää multiplaueri. Joo, mitäs mä tarvin tässä iitä? Iitä tästä näin. Joo, 21 000. Noita nyt me ei täytä. Tässä olisi hyvä olla... Vaatisikohan tää suora kylvökonetta? Mulla onko millään raktori mulla tää? Onks tää mun iso raktori, mikä täällä on? Suora kylvökonetta täällä, niin täällä voisi sitten harjoittaa viljan pitämässä. Molemmissa olisi periaatteessa tarvis olla suora kylvökone. Joo. Pitäisikö mun ottaa tänne suora kylvökone saada tänne ostettua, niin tosiaan mun raktorin teho täällä riittää tässä mapissa. Pääseekö tästä suoraan ajamaan tonne? Jää se. Oikastaa vähän. Mulla ei oo täällä oikein. Mulla on vähän kylvökoneet vähän niinku tällä puolellakaan. Katsotaas miten paljon mä saan rahaa näistä, ettei veijää mitään rahaa. Katsotaan niillä rahoilla mitä mä saan tästä aikaa. Tää on vaikee tää kahden... Oi, riittää justiin tohon. Toiko mun kylvökone on ja tossa on nääs ja lannotusta ei taida olla vai? Ja puimurissakin on vähän kapea pöytä ja... Ainoa testi, että tässä on molemmin... Tää on molemmista niinku yks noin niinku... Minkähänlainen se olisi
vähän hidas kylvää tuolla yhdessä, tuon pieneen kylvökoneen. Tietysti täällä olisi enemmän peltoja, että täällä olisi ehkä järkevämpi alkuun satsaa tänne iso. Tuolla on kuitenkin parempi kylvökone kuin täällä. Tämä kylvökone on parempi siellä. Siellä toisella puoliskolla, tuolla vanhaa puoliskolla, on paremmat kylvökone kuin täällä. Niin voisi olla tänne, hankkisiko tänne sitten semmoisen suora kylvökoneen. Mä en tiedä, jaksaako traktori vetää sitä, mutta sehän on sitten, että saa tännekin ostaa semmoisen. Kokeillaan sitten, jaksaako. Saatais tänne, tarvitaan 52 tonnia, että saadaan sitten suora kylvökone. Niitä on nää rahat vielä riittää, pitää myydä lisää viljaa. 15 minuuttia aikaa vielä, ja sitten käydään vielä katsomassa vanha Colteres-palleo, ja tehdään sille lopetus sille. Colteres-palleo häviää tänään sitten pois, se, mistä multiplaueri tehtiin. Saatte katsella, kun se poistuu tästä lopullisesti päättyy Colteres-palleo. Kleinhaut ja näähän ei pääty, kun ne mun yksityispeli saa, tai yksityis, kun yksin peli saa itse tämmöisen single Laueri pelisarjoissa, niin niitähän, näitähän ei päätetä, mutta se Colteres-palleo, mä oon päättänyt, se tehdään tässä se sarjan lopetus, te saatte viimeiset minuutit siellä käydä vähän katsomassa, mitä siellä on ja mihin se sitten päätetään se kun noin tällä erää, ja siihen tulee se uittolamappi tilalle sitten se Muveksin uittolamappi, jota on ikinä pelannut, että ensin se samalla alkaa se, ja sitten voi olla siitä teen multiplaueria kuitenkin ensi talvena sitten myös. Katsotaan nyt sitten sitä, jos kiinnostus löytyy, niin porukaa sitten talviaikana multiplaueria. Oho, voidaan tietysti katsoa sitä, mikä täällä oli toi. No otetaan tätä vaikka, kun mulla ei ole. Mä yritän saada suora kylvökoneen tänne ostettua, että tämähän on semmoinen, että täältä kostaa tänne näitä tuotteita, niin tai sinne jäi vielä. Niin täältä pystyy noita ostettua tuotteita siitä resetillä tonne vanhalle alueelle, tonne missä noi puut näkyy, mutta niitä ei voi tuoda takaisin. Ne ei voi tuoda takaisin kuin muuta kuin myymään ne kauppaa ja sitten ostamaan uudelleen, että siinä on häviää sitten. Ja sen takia me ei nyt osteta sinne nyt, kun siellä on parempi kylvökone, kun tää toi vanha, että mä ton vanhan kylvökoneenkin varmaan jätän tänne, että jos kun tännekin ostaa joku raktori, yksi lisäraktori, että se olisi vaikka semmonen halpamallinen raktori se. Ja en mä tiedä, onko mun rahaa siihen, sekin maksaa kuitenkin. Joo, pannaan tästä vähän tätä tänne, niin saatais suora kylvökone, kun se niin paljon nopeampi olisi. Se tietysti olisi hyvä, jos olisi vara panna ostaa molemmille alueille omat suorakylvökoneet. Sehän aika paljon auttaisi vielä lisää. Ja tekemistä täällä. Niin kuin sanottu, tää on sinne se yksinpelisarjassa, niin on tätä, mistä teen videoita, että tähän YouTube-videosarjassa, niin on tää. Nyt tää Varsinais-Suomi mukana tässä paikassa 19. Ja nyt on 67 000 rahaa. Mennään ostetaan tohon tämmönen kylvökone nyt. Missäs ne on tossa? Ostetaan tähän tämmönen kylvökone. Panen varovammin tonne. Meillä on toi siellä. Se on 750 litraa. Ja tämmönen meillä on. Ei oteta vielä semmoista. Otetaan tommonen rapidi tähän. Ostetaan rapidi ajois, ettei kato. Näin, rapiili ostettiin, sinne meni. Okei. Toi paljonkohan toi olis toi tommonen, on tässä kylvökone, tää tässä mallis on. Ai sitten on vielä toi jättikylvökone tuolla, onks tää lisää vielä? Onks tääkin viljakylvökone? Oho! Tässäkin on viljakylvökone. Ei tää ole. Mut tässä on vielä kaksi isompaa mallia, toi on 12 metrinen ja sitten on joku tämmönen toinen 9 metrinen. Ai jaa, on tämmönen kiinni kyllä. Näitähän on kolme. No kun ei oo kyllä koneen tehot, ei riitä, että tommos traktoria. 15 000. Mikähän meidän traktoritilanne. Tänne voisi kyllä ostaa ihan oikeesti nyt saman tien. Niin
Ei me sit oteta. Modiraktori ostetaan, onko mun rahat riittää siihen? Missä se mun... Eiks tää ollutkaan? Mullahan piti olla tää modeja. Ai niin, mulla ei oo tässä mapissa sitä. Se oli siinä Etelä-Karjalassa. Voi voi, mä olisin tarvinnut sen nyt tänne. Nyt sit ei oo tänne laittaa. Voi voi sentään ja... No ei voi mitään. Mulla ei oo tänne nyt sit laittaa. Mikähän se lannotustilanne olisi? Oliko mulla tää lannotusta? Ei ollu. Ei ollu lannotin tänne. Me tarvittais kyllä varmaan lannotin tänne. Siis mulla on yksi tommonen lannot. Ei mulla yhtään niitä. Ei mulla siellä toisessakaan. Ai jaa, se on nyt sielläkään ei oo. 6300, okei, mä otas tommonen sitten. Eiks ottanutkaan sit? Valitse. Ai niin, se pitää ostaa. Meinaa muistaa. Ostetaan toinen vielä. Nyt meillä on kaksi. Joo. Ja sitten meidän pitää No ei mä täällä ollessaan niitä voi tehdä. Mä voin hakea sen tohta. Mä otan tosta vaikka tonne. Otetaan lannotin täyteen. Noi. No niin, viedään se kotitilalle tonne. Joo. Voi yhtään noita. Mä en tiedä sitä kumpi tästä lähtee, että se on vähän se. Se voi olla, että tää lähtee. No, mä voin ottaa ton toisenkin. Tässä on 8 minuuttia vielä aikaa tätä. Me saatiin kuitenkin tänne suorakylväkone, joka on tosi hyvä asia. Tää on raktorin teho, riittääks se? Oi, mikä mä ajoin? Ojaa. Ojaa. Viedäs tää tänne. Joo. Noi. Nyt on... Tossa on vain noikii koneet pitää tää mulle. Nää pahasti nykii. Jätetään se sinne. Pannaas tallennat tähän kohtaan. No niin, tossa on noin tyypit. Tästä näkee pellot. Tässä on vanha pello, tässä on uudet alueet. Tää lisää peltoa on kyllä. Mitä olisi ollut vanhassa Lapinkorvessa, niin tuolla lisää peltoa. Kyllä mä uskon, että toi Jyrävalmetti on varmaan saanut tehtävän, kun se sanoi, että hän on saanut tehtävän tehdä tämän mapin, että hän on varmaan saanut sen tehtävän todennäköisesti siltä Lapinkorven mapin tekijän teettänyt Jyrävalmetti tämmösen laajennustyön tähän mappiin. Tästä niin minä olettaisin. Ja sen tapahtui. En tiedä käytännössä mitä on tapahtunut. Minulla on semmoinen oletus. Oletusajatus silleen, että silleen täytyy mennä, kun minä luin jostain, että Jyrävalmetti sanoi itse, että hän on saanut tehtäväksi tehdä tähän Lapinkorpin mappiin tämmösen laajennuksen. Sen ainoa oletus siinä on se, että se Lapinkorven alkuperäinen tekijä ei jaksanut tehdä mappia laajennusta, niin hän on sitten saanut sen tehtäväksi. Tai pyytänyt, että saako hän tehdä. Joku semmonen. Joo, se tonne. Ja sitten otetaan toi vilja vielä tästä näin, tämä vielä tänne.
Laitan tähän vähän tuota. Mennään tän tonne, niin täytyy tulla hakemaan sitten. Katsotaan sitten, jaksaako tää vetää tää kylvökone tuota 5 minuuttia aikaa, niin. Oi oi. Saadaan tähän. Oi oi, mitäs, miksei sinne tullut enempää? Oho, sä tyhjeni. 249, no ei se mitään. Pääasia, että saatiin tyhjäksi. Pois pellot ne viljat. No meillä on tää kuitenkin nyt tämmönen kunnon suorakylvö. Katsotaan jaksaako tää traktori vetää tää kylvökonetta pellossa. Kohtahan se nähdään. Mä vien ton lannoitusyksikön tosta pois ensiksi. Joo, en tiedä yhtään, onko tässä voimaa. Mutta toisaalta se helpottaa paljon tämmönen leveämpi kylvökone, että kylvämis kuitenkin tää pello, että nopeuttaa paljon tätä. Vaikkei mulla ole yksi traktori nyt tää, kun ei rahat riitä. Toinen näistä pitäisi vielä lähettää sinne. En tiedä kumpi näistä sitten lähtee, mutta mä otetaan toi tohon. Toinen noista lannoittelevittimistä resetoidaan tonne toiselle pellolle. Pannaan testi tosta. Mä testaan nyt tätä suorakylvökonetta. Täällähän ei ole kylvetty mitään peltoa. Tässä on testipelto. Testataan tästä pellosta, että onko tässä voimaa tässä. Sehän siellä on viljaa kuitenkin, kun mitähän tapahtuu. Riittääkö tämä traktorin teho? No niin, vedetään nyt. Hyvinhän tämä jaksaa hitaasti, mutta varmasti tasaiset pellot, niin kyllä täällä pystyy, kattokaa, sillä pystyy kylvämään. Kyllä tämä teho, ai, mikä oja. Päästään me tästä, tänne pellon puoleen ajaa tänne, niin näin. Sitten ottaa vielä ylös ja pakittaa sen tonne. Sitten laittaa vielä alas ja kylvää sen siitä. Sitten tonne. Näin, kyllähän tää tästä sujuu sitten. Noin, ja sitten taas vielä ylös nostaa, niin saa sitten pakittaa sen tonne. Eikö se ojaa jo? Ei jaksa ojasta vetää ylös. Kyllä tää nyt onnistuu tästä. Tälläkin traktori meinaa kauheat savut tulee, kun meinaa vetää. Vaan raskas vetää on. Jyrkä ton ojan reuna tää. Pitää vaan kääntyä tuolla pellon puolelle. Täältä toi tonne. Näin. Sitten pakitetaan SL toi tonne. Tonne. Näin, jakso just saa mennä. Näinhän se menee. Vielä menee vääriä nappuloita. Ei mennyt niin pitkälle, kun olisi pitänyt mennä. Nyt täytyy ottaa vähän tonnemmaksi. Ja C-tä painoin tässä äsken. Tonne asti se vetämään. Jaksaakohan se vetää tuolta. Kyllä tää nyt ainakin jotenkuten, kyllä tää nyt paljon nopeampi lannoittaa, kun saa äästämiset sitten samalta. Näissä pelloissa, niin saa vähän tehoa tähän kiviviljyyn. Ei me koko aika tässä, saa nää pellot jopa kylvettyä täältä, ettei. Mä oon siellä se toinen kylvökone, mutta ei mulla ole kyllä rahaa
ostaa siihen nyt mitään. Se ottaa modiraktorit mukaan, niin sitten se voisi olla. Joo. Toi ei nyt ihan mennyt sinne, pitää ottaa vähän takkia. Joo. Täytyykö mun... Mä en tiedä, onko mulla aikaa tunti. Mä oon nyt periaatteessa yliaikaa, niin mä pitäisin kuitenkin sinne toiseen. Mä tekis mieli kylvää tää pelto loppuun. Lannottaa meidän kyllä lavattaa peltoa nyt. Tää nyt kauaa kestä näin leveä kylvökoneen kylvää loppuun. Tää on muutama kierros, kun ton ajaa tässä pääsee ton... Niin kuin näette, niin edes kauaa me, kun tän kylvää loppuun. Keskiosa se me. Näin se on. Paitsi että meillä ei ole vähän vinoa tuossa. Mä menen tonne puoliskolle sitten. No niin, käännetään tästä vielä takaisin mennään tuonne. Ai se, että jää tommonenkin paikka vielä. Vähän tulee mutkia matkaan. Noia. No niin, tuli kylvettyä se pelto. No jos vaan toimi, polttoainet, että noin vaan alkaa loppua noin siemenet. Siemeniä ei paljon enää ole. No niin, siihen vaan kylvökone viereen. Mä voisin vaikka tehdä tässä semmoisen ratkaisun nyt, että mä mun 2,5 tonnia rahaa, niin mä ostan tähän tänne. Mä ostan yhden kylvökoneen siemenellisen noita. Okei, mä ostan mä ostan toisen vielä, niin sit tehdään tänne. Sitten riittää onhan siellä rahaa vielä. Jotain viljaa oli vielä. Sitten mennään vielä tonne, meidän täytyy tänne puolelle mennä vielä ja... Auto on siinä ja peräkärryt on siinä ja... Joo ja... Peräkärryt ajettava siitä vähän edestä pois. Ai. No joo, jätetään vaikka ne siihen ja... Sitten me tehdään semmonen juttu tosta, että me sanotaan tosta ja tos kun meillä on nää tässä. Milläs näitä saa siirrettyä nyt? Näin. Kumpikahan näistä sitten siirretään? Mä siirrän vaikka tän. Reseti. Yes. Okei. No niin. Mennään kattoo, tuliko se. Mun mielestä se pitäisi siirtyä tänne. Alkuperäiseen kauppapaikkaan. Mennään kattoo, onko se resetoitunut tänne. Mun mielestä lannoitteen levitön on nyt täällä. Kauppa ei toimi tänne enää, mutta kauppatavarat menee tonne vanhaan paikkaan, mutta lannoitteen levitön on tuo määrä. Siellä joku on. Ne tulee sinne. Täältä on hävinnyt. Sinne se resetoitu. Jälleen tänne ne tulee sitten. Täältä voi sitten hakea näitä kamoja. Resetoin ne tänne, mutta niitä ei saa takaisin muuta kuin myymään. Ei siellä kyllä viljat hävisi. Se resetointisysteemi, se heitti kaikki lannoitteet pois sieltä. Siellä ei yhtään lannoitetta enää, ei se meidän ongelma siinä. Pääasia, että saatiin tänne lannoitteet. Joo, onhan tämä vähän erilaista täällä, jos nyt lannoitteille. Ai, mutta onhan, eihän me tarvittu tästä, meillä onhan kylvökoneessa. Voi hitsi, mä oon tyhmä. Eihän mä olisi tarvinnut tänne resetoitavia. Tuossahan on kylvökoneessa lannoitteen leviti. Voi hitsi, mä oon tyhmä. Eihän, no ei sitten, onhan varaa sitten tulevaisuutta varten.
mun muistanut yhtään, että siihen on valmiina se. Pannaan se tonne puskaa ja käytetään sitten joskus, kun meillä on tota pula. Miten me tarvitaan sitten kun suora kylvökone saadaan tänne, niin sitten me tarvitaan. Nyt ei vielä tarvi. No joo, tämmöstä täällä on sitten. No niin, ai meillä on täällä kaksi raktoria. Ai meillä on toinenkin raktori. Meillä on toinen kylvökoneraktori lisäksi. Missä on se lannoittuyksikkö samassa. Okei, toppeltua. Mä en tiedä mitä tuolla jyrkänteellä tekee. No tekee mitä tekee. Mut tämmönen on tää sitten. Tästä tehdään varmiin se on viimeinen multiplower, kello 21.00 alkaa ja 22.10 päättyy perjantaina 31.3. ja 5 pelaajaa voi mahtua tulee mukaan. Jos joku haluaa tulla, niin nyt on vielä mahdollisuus. Ja helpompi varmaan päästä, kun ei ole niin montaa sitten niitä paikkoja, ainakin Giantsin mukaan, niin se helpompi päästä silloin mukaan, kun se ei vaadi niin paljon tehoa sitten yhteyksille. No niin, semmonen se peli. Miten mä pääsen takaisin tossa? Joo, mä saven tän mapin nyt tähän tilanteeseen ja me mennään vielä viimeiseksi ajaksi sitten päättämään se. Mä en pysty uittolaa laittaa, kun mulla ei ole sit uittolan mappia ladattu vielä Lähyläsvinin sivuille, että se ei ole vielä hankkimatta. Nythän tää tuli nopeammin. Mennään tonne. Ei mennä nyt multiplowerin kautta sinne kareereen. Mennään suoraan tästä. Mennään tosta yksityispelin tai singlen kautta. On vähän nopeampi tää tänne päästä. Tänne näin. Mennään tänne katsomaan. Tää ei oo multiplowerissa nyt, vaan startataan se tosta. Tää on sama multiplowerin kooresvalle, mutta tää ei oo multiplaweri nyt. Koska tää se nykii niin paljon nyt multiplaweri tähän aikaan, niin tää päästään nopeammin tänne. Käydään katsomassa tää vielä ja sitten mä panen deletellä tän pois koko mapi. Ja sitten tähän tulee se uittola sitten tilalle, kun mä saan ladattua se joskus tässä näin saan. Ja uittolamapista tai siitä Muveksin, jos se nyt uittola niminen oli, niin siitä tulee sitten video 4 viikolla, eli huhtikuun lopulla muistaakseni, en tiedä päivää nyt mikä tulee, mutta huhtikuun lopulla tulee sitten siitä ensimmäinen osa Single Player sarjassa, yksin peli sarjassa, niin tulee semmoinen sitten ja sitten tää on nyt yksin tää ei oo multiplowerista, nyt me katsotaan, tää on se sama Colors-valle, missä Elppi kävi pelaamassa yhden kerran, mutta silloin viimeisen kerran. Ja muitahan ei ole näkynyt sitten täällä. Kohta tätä ei enää ole. Mutta nyt vielä tässä näin, kello on nyt 20.08, niin nyt me päästään sinne. Tää menee vähän nopeammin tänne pääseminen, kun tää ei ole multiplaweri. No niin, tämmöstä täällä on. Tämmöstä täällä on. Pannaan kaikki koneet myyntiin. Ikävähän tää on. Puimurit on siellä. Kaikki jäi tähän tilanteeseen. Me otetaan vaikka auto tosta, jolla ei tullut autoa hankintaa tänne eikä tullut muutakaan. Tää on nyt kaikki loppu sitten. Tästä näin lopetan. Mä panen kaikki eläimiä mä myy pois, koska eläimiä myy pois. Raktorit, autot, kaikki myydään pois. Ja viljapellot on täällä ja puimurit ja kaikki olkipaalit ja tehty tänne. Ja tämmöstä tänne jäi sitten. Kaikki tuhoutuu kohta. Surullistahan se on, mutta niin siinä vaan kävi. Täällä on puimurit ja täällä on kaikki. Voi nyt menee kaikki. Tuli ulosottajat. Meni myyntiin koko firmaputiikki. Viljat olis tää puitavaks, mutta ei tää nyt kukaan, ei oo enää aikaa tähän sarjaan. Siinä se. Täällä on tämmöstä. Paljon tästä tuli tehtyä kaikenlaista, mutta valitettavasti nyt se loppuu tää kaikki. Kaikki loppuu aikanaan, justiin sain innoissaan tänne. Mutta jos olis vaikka marraskuuni. Kun mä en pysty uittolaan laittaa muualle kuin tämän mapin paikalle, että mulla ei muuhun ole paikkaa, tyhjiä tilaa ei ole pysty tekemään.
Täällä on kaikki viljapellot. Ne jää kohta. Niitä ei voisi myydä pois. Siellä on viljapelloissa. Ei no, etää tosta toikii päätä. Yksin pelin. Oi ai, sinne tipahti. Näin on. Näin on. Etää tohonkaan. Iu, iu. Hehe. Lähtihän vähän. Joo. Nyt tehdään semmonen juttu, että. Ja tää on tämmösiäkin koneita. Missäs se oltiin? Täällä on viljat sisällä. Valitettavasti. Joo, sit on aika sitten tullu. Alkaa myyntihommi. Aletaan myymään näitä tosta noin. Myymään näitä koneita pois täältä. Pannaan koneet kaupaksi. Katsotaan paljon rahaa saadaan. Myydään vaikka toi ensiksi pois tuolta. Sinne meni. Moottori saha pois. Toinen moottori saha pois. Tää on päätetään tää mappi teidän kanssanne. Saatte katolla, kun mappi häviää. Mä en tiedä, mistä mä ton tosta myydään toi metsäkone. Siellä on puita varmaan ollut kärrys, mutta se on ihan sama. Joo, mä en tiedä noista hommista. Auto pois. Eläimet saa jäädä sinne, eläimet. Eläinkäreet pois. Joo, mennään tästä, ai niin, meillä oli nää puimurit tää vielä. Autohan lähti jo, mutta meidän pitää noi puimurit myydä. Puimuripöytä. Meillä on 300 000 velkaa. Katsotaan, päästäänkö velattomaksi. Mikähän me päästään täältä? Ai niin, täällä on tää traktori. No mä vien tän tonne pihaan. Puimuria ei niinku enää oo. 148 000 rahaa. Kaikki tuli ostettua tänne, no. Ei voi mitään. Joo, raptorit jää valmeti. Täytyy mennä vielä ajelemaan valmetiin ja massikaan viimeiset ajelut, surku on. Viimeiset ajelut ajellaan tässä näin, viimeinen ajelu. Viimeisen kerran, sitten massikaa vielä yksi kerta ja voi voi, nyt joudutaan luopua sustakin. Ulosottomiehet tuli ja vielä firman joutui pankin alle. Pankki sanoo, että olet 300 tonnia velkaa, nyt on aika päättää leikisti tälle. Pannaan toho. Näin se on. Eläimet saa jäädä sinne hoitamattoma. Joo, paalaimet, heinäkoneet ostettiin viime kerran innoissaan ja nyt on aika päättää se. Semmosta jo. Myydään toi dollu pois tosta vaikka ja sitten myydään tosta tommonen pois. Kylvokone rapidi pois. Niin kuin näette, tää loppuu niinku. Niin kuin mä olen sanonut, että te ette näette, että mä en pelaa sitten nää yksinkään täällä, että tosta pannaan näitä pois, näitä painoja. Niittokone pannaan myyntiin. Heinän pöyhin myydään pois. Näette, että tää tosiaan loppuu, että tää ei ole vaan meikäläinen, vaan pelaisin tää sitten. Panen tähän Uittolan tilalle juu tähän, mutta näette sitä Uittolaa seuraavaksi. Tosta peräkärry myydään pois. Nythän mä pääsin voitolle tässä, kun mä pelat maksaa vielä poistamaan. Sitten tuolta myydään noita
Näin on. Ai se meni tossa suoraan. Okei. Mulla on noin paljon noitakin. Joo. No niin, mitäs se traktori, että mulla täällä on vielä? Kyllä vaikka toi ensiksi. No niin, nyt saatte nähdä. Nää on oikein varastut tosta. Oho, siinäkö se on? Entte, joku. Jes, sinne hävisi. Sinne hävisi se. Ja sitten B:stä. Selli. Jes. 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 No niin, meillä on jäljellä kaksi reaktoria. Tää konehallit myydään pois. Molemmat konehallit on kaidonnut. Meillä on massikka jäljellä täällä ja sitten meillä on täällä toi Valtsera tuolla. Joo, siitä niin. Laitetaan vielä viimeisen kerran massikka ja Valtsera. Valtsera reaktorit siihen talon eteen ja siinä ne sitten. Siinä ne sitten lähtee kaupa. Elppihän täällä ajeli. Ei pääse elppikään enää tällä reaktorilla ajaa koskaan. Tällä voihan se vastaava jossain toisessa pelissä päässä. Ei pääse tässä pelissä enää. Koska ei ole kohta nää peli. Ja nyt lähtee ensin. Pannaan nyt ensin Valtra myyntiin, koska meikö massikka mies myy massikka viime. Ei massikka itku tulee ihan 500 000. Ei enää mitään myydä. Kaikki tavarat on myyty. Ei ole enää niitä traktoreita. Nyt on vaan ihan köyhiä. Sitten me mennään tonne. Meillä on vielä eläimiähän meillä olisi, mutta emme nyt niitä myydä. No kaksi lehmää ja kaksi sikaa. Ei ole kauhean paljon mitään. Ja sitten meillä on täällä näin, niin tää pelis, niin meillä on 300 000 velkaa. Laina on 300 000. Nyt maksetaan laina pois. Nyt maksetaan velat pois täältä. Saadaan edes talousvoitolle, kun lopetetaan. Kaikki velka pois, niin saadaan maksaa. Meille jäi tästä saldoa tästä aloituksen jälkeen. Nyt on 255 000 jäi saldo sitten. 255 988 euroa jäi lainanmaksun jälkeen pois, niin voidaan sanoa, että ainakin oltiin velattomana lähdettiin. Viljat olis pellois, mutta ei ole enää puimuria. Tällähän nyt pystyis ostaa kyllä puimuri vielä, mutta ei me enää jatketa. Se on nyt sitten loppu. Heippa vaan tästä. Colores Valley Multiplaueri päättyy tähän juttuun. Niin, no, semmoista se on. Olishan se ollut, mutta kun ei ollut muita pelaajia, eltpikään ei enää joutanut kahteen viimeisen osaan tulla. Ja ketään muita ei ollut aikaa tulla, niin on aika päättää. Joo, semmoista se on. Savetaan tähän vielä vaikka silleen, että jää noin. Ja sitten pannaan kuittiin ja sitten mennään takaisin tonne ja sitten mennään tänne ja siinä on se mappi ja sitten painetaan tuossa deletesti. 16 tuntia, 1 minuutti, varat 255 988 Colores Valley. Päätetään delete. Näettekö nyt? Sinne häviää. Naps, ei ole enää. Sinne meni. Se on loppu nyt. Siihen tulee uittola tilalle ja näin on. Ja sitten painetaan pakista tuosta noin ja näin on. Ja nyt on tää sitten. Tää on tässä sitten. Ja tää oli siis tiedotus pelisessio 13.14 valmistuttu 17 Multiplower tulee perjantaina 31.3.
ja mapit on Etelä-Karjala, kello 19.00 alkaa ja kello 20.10 päättyy se kuva, siis se aika, kun olen Multiplowerissa. Sitten tulee illalla kello, samana päivänä kello 21.00-22.10 Varsinais-Suomen mappia. Sen ajan silloin, kun olen Multiplowerissa siinä ajassa. Silloin voitte tulla pelaa 5 paikkaa kumpaakin tilaa ja eiköhän se riitä. Kuitenkin en usko, että ainakaan, että enempää tulossa. Tai mistä se tietää, mutta ei tiedä. Katsotaan nyt sitten, jos mä pystyn lisäämään sit tarvittaessa sitä, että tietysti jos tuolla pelin aikana. Mutta joo, nyt on tunti 20 minuutin video tullut, niin tää on hyvä päättää tähän. Ja mä laitan tän heti teille YouTubeen katseltavaksi. Ja sitten vasta alan kuvaamaan tuossa Strandeteeppiä. Sen jälkeen, kun tää on lataantunut YouTubeen. Teidän katsotte, että tänään vielä ehditte päästä kattoon, niin kello on tosiaan nyt jo melkein 9:30, mutta eiköhän tässä kuitenkin kesäajassa ehditte vielä saada tän kuvaan. Mennään sitten kattoon, jos ei tänään ehdi. No niin, Massikka 61 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.